vahvana. IFK:lla potentiaalia varmasti aika paljon enemmän, mitä on nähty, eli ei mahdotonta ole, että tällä kaudella Helsingin paikalliset nähdään finaaleissakin, mutta se tietysti vaatii sitä, että joukkueet eivät playoffeissa aikaisemmin kohtaa. Se vaatii myös IFK:n otteiden piristymästä. Tätä saavat ja Granlund yksi läpi. Mitä tekee Granlund? Oi, ja siellä on 1-0 IFK:lle, kun vasta 12 sekuntia on pelattu. Siinä tapahtuu käsittämätön virhe jokerin puolustuksessa. Mikael Granlund, varmasti viimeinen henkilö, jota kannattaa yksi läpi päästää, ja IFK 1-0 johtoon. Ja se on kauden viides osuma, 15 tehopiste. Ja Eero Kilpeläinen yletetty ensimmäisen kerran. Ja katsokaa, mitä siinä tapahtuu. John Klinberg, nuori ruotsalaispuolustaja, saa siinä syöttöön Antti Jussi Niemeltä. Kaatuu pahassa paikassa. Jää on tietysti juuri ajettu vähän liukas. Ja Granlund.